Terve taas näkyville katsojille, nyt taas uudessa Fitbis-jaksossa. Ja mä tein tämän jakson välissä aika paljon asioita. Mä kävin mainamassa ja prosessoin moniakin asioita, ne on erittäin tosilta reissulta vieläkin prosessoimassa. Niin nyt mulla on aivan valtavat määrät resursseja ton yhden koneen takia. Mut pitää päivittää nämäkin timanttiarkoivikissa. Tässä on mun kaikki metallit. Mulla on ihan sairaasti kaikkea. Ihan naurettavan paljon. Niin paljon. Tapa katsoa näitäkin. Mulla on tosi paljon sertuskuartsia, hiiltä, redstonea ja kaikkea. Siis tuo on niin mahtava kone. Toi kannattaa hankkia tosi nopeasti, jos on paljon oreja. Niin mä ajattelin, että mitä me tässä jaksossa tehdään. Mä oon sieltä Applet Energisticsia, koska mulla on pari ideaa mielessä, mitä mä haluaisin tehdä. Niin toi Applet Energics helpottaa sitä hyvin paljon. Ja mä varoitan, että tässä jaksossa on varmaan hyvin paljon craftaamista. Että, just so you know. Elikkä Applet Energicsissä ensimmäinen asia, mitä pitää tehdä, on Quartz Cutting Knife. Mä teen niitä kaksi kappaletta, koska mä tiedän, että mä tarvitsen ne sutkot paljon. Joo, elikkä noin. Ja noin. Mä itse asiassa teen tohon noin joku craftauspöydän. Noin. Joo, eli sitten me tarvitaan myös tommonen emikontrolleri, joka on sitten tämmösiä juttuja, silikonia saa sulattamalla Certus Quartz Dustia tai Nether Quartz Dustia. Sitä mulla oli, tein jo vähän valmiiksi. Mä nappaan tästä nää resurssit, mitä tullaan käyttämään. Sitten pari stekkiä noita. Hiukan tuota. Koska tähän tarvitsee aika helvetisen rompetta. Rautaa ja kultaa. Ja sitten mä otan mimitsu, että sitäkin tullaan hyödyntämään kohta. Elikkä nyt aluksi tehdään about 4 tommoista timanttiprosessoria. Sosla, noin. Ja sitten se jo. Elikkä näin tehdään näitä. Noin. Niin mä käytän tätä mimitsoa tänne sulattamiseen, koska mä saan sen tuplana. And that is pretty awesome. Sitten tehdään myös näitä noin kullasta. Näin me tehdään 16. Ja sitten mä käytän mimitsoa, että me saan 32. Koska näitä tarttuu oikeesti ihan perkeleesti. Sitten pitää muuten tehdä Fluix Dusteistakin tarttee. Ja laitan muuten teidän Portlanganin tässä jaksojen välissä. Te tappaa Witheri, mutta tehän sen näin olette nähnyt. Ihan kätevä pikku työkalu ja myös Golden Bag of Holding. Koska se Jussi ei ollut kovin kätevä. Nyt kaikki pysyy täällä tupla-arkku aina mukana. Nice! Niin elikkä me tarvitaan toi Emi-controlleri, pitää tehdä Fluix-kristalleja. Mä oon tapahtunut Nether Quartz. Sitäkin tarttee. Vois itse asiassa tunkea nuo tuonne kerään. Mä en käytä juuri ollenkaan. Koska melkein kaikki on researchattu. Elikkä tosta 4 Fluix-kristallia. Ja noin. Emi-controlleri. Tämän tarttee joka ikisen tämmösen systeemiin. Mä tungen sen tuohon. Tää pitää tämän kaiken yllä. Ja tää tarvitsee voimaa. Mä käytän The Redstone. Mä teen vähän näitä energiakonnetta ja käydään, jos meillä on se Obsidianin generaatio, niin extremely useful. Tähän tosta hiukan siirtää. Ja muuttuu äkkiä läpäkoksi. Niin, elikkä tästä pitää vähän sivulla, eli tuosta. Meni vähän yli. Enkä kun inventori on ihan täynnä. Noin. Sitten kerran noin tuolta yhdistyy ärsyttävästi. Mä en haluaisi ihan vaan
tietysti erästä syistä. Mutta tää rompetta on niin paljon mun inventorissa, niin tää on vähän vaikeeta. No, ei heti. Tunketaan sitten noin. Elikäs tosta noin. Heti kun saahan noin tonne vähän sen, niin me patetaan yksi tämmönen stackitila ja saahan tossa noin dirtit takaisin. Tosta vaan. Noin. Eli tästä pitää hitus sen alaspäin, niin tosta noin. Nää energiakantoit on hyviä, koska nää ei yhtään niinkun sitä voimaa jätä pois. Tai jos mä ajattelin välttää Wildcraft Fifeihin, mutta nehän on nykyään itse asiassa, että ne ei yhtään virtaa häivykuljetuksessa. Onhan melkein täydellinen tähtäys. Ja tää on just awkward. Tosta. Noin. Näin. Kaikki yhdistetään tällä pitkällä kaapelilla. Tosta noin. Jaa. Noin, nyt kun mennään katsomaan tätä, niin tässä on toi virta. Mittari on tollinen. Very nicely. Crescent Hammerin takas tonne. Ja noin. Nyt meillä on ei-systeemissä virtaa. Mutta ilman, että me tarvitaan muutakin kuin pelkkä tommonen. Erittäin paljon kuin tommonen. Niin. Ensinnäkin meidän pitää tehdä tommosia storage unitteja. Näitten craftamisessa, että mä en ollenkaan pidä tälleen craftattuna käsillä. Mutta se on elettävä. Oho, mitäs suolta tuli? Joo, toi on tuossa päällä. Ei pitäisi olla, mutta ihan sama. Niin, elikkä pitää tehdä storage-blokki, joka on tehty kolmesta storage-segmentistä ja joka on tehty kolmesta storage-sellistä. Ja joo. Mutta kun mulla on kaikki resurssit tuohon. Mutta kuitenkin mä itse tykkään niitä käsitteistä ollenkaan. Mä käyn lasken tosta. Mä en ikinä tähän muista, montako niitä tarvittiin yhteen tommoseen. 9 tarvitsee noihin. Sitten 12, kun tuossa on nuo. Elikkä, joo. Elikkä, että onks 9 tämmöstä. Koska mä teen 2, mä onkin toiset 9. Elikkä, ennen kuin sä alat tekemään tämmöstä, ole varma, että sulla on tosi paljon resursseja, koska tää on hyvin resurssi-intensiivistä. Sitten noin. Mulla puuttuu glowstoneit. 8. Noin, ja sitten tosta. Noin, tänne me varastoidaan meidän esineet. Tännekin pitää varastoida tiettyyn paikkaan nimeltä Emmy Chest. Ja tarvitsee tämmöisiä juttuja. Conversion Matrix. Pari tavallista arkkua. Ja noin. Tunketaan nämä jonnekin. Tohon noin. Sitten me tarvitaan myös juttuja nimeltä Emmy Cable. Elikkä siihen me tarvitaan aika paljon lasia. Paljonko mulla on törttiä sutkut paljon? Mä tunnen noin mimitseet tuonne. Niin. Tossa on portaali. Elikkä nyt mä menen aavikolta hakemaan hiekkaa. Mä näytän yhden pikku tempun, ja se meni tietenkin väärän paikkaan. Ja kun mä näytän ennenkin, mutta mä näytän sen taas kerran. Niin, tuolla on toi pikku aavikko. Ei niinku täydellinen aavikko, mutta semmonen kuitenkin, missä on paljon hiekkaa. Napataan tästä tuo. Niin, tätä saa hyvin kätevästi. Noin, ja sitten tosta pup.
Saman tien, kaksi täkkiä. Tämä on hyvin kätevä tempo, että tätä kannattaa käyttää kokea. Tarvitsee paljon hiekkaa. Mutta vaan irtiksi ja voila! Sulla on nyt sitten... Nicely. Sitten mä slotan niitä tuolla yössä jossa, koska sitten sit on tuplana. Mikään muu juttu ei tietäkseni, paitsi Mimichite, joka niinku tuplaa tyyliin hiekan. Sinänsä tää on tosi kätevä. Gale Factory. Joo, tällä asiaa. Sotkot paljon. Koska pitää tehdä noita Emi Cable. Katsotaan, että sitten Flux Dustia ja Glassia. Mä tänne vaan annan noiden hiekkojen sulaa tuolla, niin we will be right back. Nyt on tarpeeksi sitäkin, niin tosta me saadaan tehtyä 45 tällaista Emi Cable. Tällä sitten yhdistetään nämä asiat paikoilleen. Tää on näin alkuun otettavasti sutkot rumaa, koska mulla ei ole fasadeja vielä mahdollista käyttää. Koska ei oo sitä ihme jutskaa. Ja tota se menee oikein kosen kohtaan, kyllä menee, niin tästä näkyy vähän tälleen. Mutta kyllä kai sen kanssa voi elää. Kunnes saa fasadeja. Noin, nyt se on nyt yhdistetty tuohon emisysteemiin. Tässä nähdään, että kaksi arkkua, emi chest ja sitten 17 kaapelia. Noin. Niin, eli kun silloin ne on yhdistetty, niin tungetaan nämä sisällä. Mutta sitä ennen mä haluan konfiguroida nämä semmoisen juttuun. Te hankitaan tämmönen, ei pattern encoding, vaan kun emi partition edition, editor. Tommonen ja sitten yksi tommonen. Katsotaanpa mihin mä tämän tunken. Tuohon tulee ne. Elikkä tuohon mä tunken tähän. Ei koota päätkö ne. Tuleekin tuohon. Niin tuohon tunkenaan toi partition edition. Tällä me voidaan päättää mitä tänne voi tai ei voi mennä. Näihin storage juttuihin. Elikkä mä tuun kertomaan resurssit tilapäisesti tänne paikoilleen. Ja kun me tehdään tosta ekassa niin sanottu metalli juttu, elikkä sinne voi mennä vain metalleja. Elikkä otetaan kulta. Silver. No sama juttu. Rotator Crystal on näköjään kaksi erilaista silveriä. Jep, sitten LED. Iron, tin, copper, steel, dark iron, yellow rhyme ingot, raw uranium, sadium, indium, ferrous. Elikkä tästä voi olla siflikata tällä kätevästi. Siellä on vaan tämmöset niin sanotut haamukuvat. Elikkä näin itse asiassa käytän näitä esineitä, se vaan tunkee sinne niinku haamukuvan. Se shiny ingot, electrum, invar, endirium. Tormium. Toi toimii steelingottina. Aluminium. Uranium ingot. Pitch blend. Tunkin vaan sinne sadium. Jep. Ja sitten mä tunkin myös indiumia ja sitten nikkeli on sama kuin ferrous. Noin sitten metals. Voidaan tosta fuzzy, eli se käyttää ore dictionaryä. Ja sitten accept only list items. Jep. Elikkä formatti soi. Elikkäs nyt. Nämä tonne. Elikkä nyt mä tunkeen taas sinne emisysteemi jotakin. Jota me itse asiassa pystytä tehdä. Niin ne menis sitten tänne. Tunkeen tämän prioriteetiksi 128, elikkä ne. Elikkä se yrittää ensimmäisenä päästä tänne. Tai tehdään tietenkin pari juttua, mitä me itse asiassa voidaan nähdä tuo systeemi. Elikkä tehdään kaksi access-terminaalia. Elikkä... tuossa oli ne kaikki, mitä me tarvitsen siihen. Kaksi tuommoista. Yksi, kaksi. Ja sitten... liian vähän lasia.
Oh, sieltä se tulikin. Elikkäs. Noin. Sitten me tehdään sitä toisesta kräftäysversioa. Tehdään... Sitä ottais yhden tommosen. Ymmärrän kyllä miksi. Niin noin. Nyt meillä on crafting-terminaali ja access-terminaali. Nämäkin pitää tietenkin yhdistää tähän systeemiin. Tällä kaapeleilla. Tosta noin. Ne näkyy vielä, koska ei ole niitä fasadeja. That's too bad. But well, what you gonna do? Nyt on yhdistetty nää. Ja huomaa, että mä en yhdistetty tähän yhtään kaapelia. No. No jos kone on yhdistetty noin toiseen koneeseen, niin se ottaa se automaattisesti tähän EMI-systeemiin. And that's pretty awesome. Niin tää EMI-terminaali, sieltä voit viipata niitä esineitä, mitkä on se systeemissä, valita sort by ID, item name, number of items, priority. Sitä mä en itse tiedä, miten toi priority toimii. Mut mä tykkään käyttää item ID ja sitten auto search. Miten tämä crafters-terminaali, sinne vaan tommonen crafters-pöytä mukana. Joka ei pudota niitä esineitä. Joo, ja sit mä voisin tähän jossakin vaiheessa sitten ton crafting monitorin. Kerran mä pystyn tähän, sen tulee helposti. Niin voisi tehdä saman tien itse asiassa. Vielä sitten ei ole mitään hyötyä. Nyt se pörräs tolleen, kuten näitte. Ja muistaakseni tässä pystyy jotenkin vaihtamaan näiden väriä. Mä ite tykkään sinisestä. Mä en ole varmaan, miten se tehtiin. Pitääks tässäkin kata? Mä muistan, että se jotenkin muistakseni pystyi värjätä nämä. Mutta en muista miten. Mä itse asiassa haluan niinku tarkistaa sen just nyt, että miten niiden värejä pystyi vaihtamaan, koska mä muistan, että sen pystyi vaihtamaan. Niin mä katon äkkiä se. Okei, eli se on tommonen jännä systeemi. Eli pitää ottaa tämmönen värillinen kaapeli. Rasua äkkiä lapislatsulia. Niin noin, saadaan tämän värinen kaapeli. Tunkee tuohon. No ainakin mä luulin, että se toimisi. Niin kato noi. Tossa se muuttui siniseksi. Niin kato noi. No niin, noi se värjääntö. That is nice. Ite tykkään tosta sinisestä väristä tuohon. Very nice. Tämä mä halusinkin. Fancy blue. Niin, kyllä mä prosessoin itse asiassa sen toisenkin jutut, nämä täältä. Elikkä, itse asiassa toi... Noin. Elikkä se toinenkin pitää konfiguroida. Niin. Tosta timantti, emeraldi, redstone, glowstone, flint, nether quartz, lapis lazuli. Tota mä en itse laskee semmosiksi noin. Ja mä otan vasta ne portosarit sitten kohta. Eli katsoppa. Clear. Tunnetaan tähän gems. Ehkä tosta pop. Noin. Sitten tuossa on, eli käytin tohon, sitten noin, ja noin. Sitten otetaan toinenkin tämmönen quantum dusty, sulfuri, saltpetteri, essence dusty, sapphire. Tuo, lovestone. Kaikki fluorit, mutta ei itse keltainen jäi vielä.
että mä jään tohon valkoiseen. Joo, elikkä tuo. Noi, on siellä jo Vintium Dusty. No, en sanois. Sitten tosta... Tunketaan nuoki. Noin. Ja... Tunketaan vaan Mimichaiti sinne. Joo. Elikkä tosta noin vaan. Ja... Noin. Nice. Ja mä panon vaan gems ja formatisoi. Noin. Elikkä me voidaan tunkea nää kaikki meidän tavarat. Noin, noin elikkä. Joo, voidaan muuttaa nämäkin näiksi. Näin. Boom. Tosta vaan. Kaikki tuonne. Ja kuten näette, ne näkyy tossa, kun mä tunken noin tuonne. Noin. Tosta kaikki vaan tänne. Tää on pitkä prosessi, joten skippaanpa sen. Noin, nyt on kaikki siirrettynä, niin nähdään tarkka lukukin. Että meillä on kaikkea. Nice. Ja tässähän on tietenkin vaan noin materiaalit, kun nämä jäi ulos. Niin, me tehdään myös noille... Muillakin tavaroille tämmönen oma juttu. Me tehdään tommonen Emmy Drive. Tää craftauksesta tulee vähän helpompi, mutta ei se vielä kovin hyödyllistä ole. Koska ei ole niitä kaikkia muita rompeita, mitä tähän tarvitsisi. Elikkä tuossa kultaa redstone rautaa. Kummatkin quartz-tyylit. Ja... Otapa... No joka. Tuosta vähän lisää puuta. Mä sit tunken ne cutting knife tuonne. Mä otan sitä silikonia. Noin. Noin. Tietenkään toi jossakin saattaa toimia tolleen, niin... 16. Sitten käytetään taas sitä Mimichaitia. Hyvin hyödyllinen ore. Noin. 32 käytettävinä. Sitten tosta vaan... Noin ja... Noin. Emmy Drive. Tää on hieman erilainen kuin nää Emmy Chestit. Nää voi varastaa kyberetvos levyä, mutta et sä voi tästä niinku mitenkään aksessoida niihin. Mä otanko tämän prioriteetiksi. Itse mä pidän tuon pienen, että se menee tänne vimppana, koska mulla on pari juttua. Niin tämäkin pitää itse asiassa tunkea maksimi prioriteetille. Tunkea tolle yhden enemmän, eli tuon kaikista isoin prioriteetti. Tää on toiseksi, sitten tää on viimeinen. Tunketaan tänne noita vähän pienempiä näitä versioita. Tunketaan noita 4K. Koska mä en usko, että mä tarvitsen noita 16K, koska sinne ei mene niinkun samaa esineeltä, että siihen menee tyyliin tommosia, vaan menee tämmösiä stänkkäytymättömiä, niin. Joo, elikkä noita pitää tehdä aika monta. Koska nämä voi varastoida, edes tää suurin, sekin voi varastoida vaan 63 eri tyyppiä, mutta kuinka paljon niitä, se riippuu sitten tuosta, niin tää on edes aika hyvä tähän tarkoitukseen. Tarvitsen ikään redstonea lisää. Eli mä otan tosiaan ekana redstonea ja quartzia. Niin. Elikkä siinä tapahtuu 10. Itse asiassa toi on tietysti niinku täydellinen. Mutta en mä tajan niin tehdä, mä tajan tehdä 6. Elikkä 6×3, joo. 18. Ja sitten tosta. Noin ja... Noin! Tää noin tuonne. Noin, sinne näkyy oikein tolle. Nyt me voidaan tunkemaan kaikki esineet tänne näin. Sinne niin kaikki. Noin. Jos te mietitte, että miten ton voi tehdä, otat vaan kaikki vaan sieltä. Paina spacebaria ja klikkaa, niin se nappaa kaikki sieltä sun inventoriin.
Right. Eli käytetään tämäkin. Pop. Tämä tästä tulee hauskaa. Annoinko tää timanttiakku tyhjäksi näistä kaikista? Nyt kun meillä on tämmönen emisysteemi, näissä asioissa tulee paljon helpompaa. Me voidaan tosi helposti aksessoida kaikkiin meidän esineisiin. Sitten kun me ollaan kaikki sinne tungettu. Niin joo. Ja sitten kun tämäkin on, mä voin suunnitella sitä kuorronkin tekemistä. Senkin mä haluan tehdä. Noin, noin. Kuten näet, näkyy noita, koska löytyy palikoita, niin tostakin nämä. Kaikki vaan sinne. Mä skippaan tämä. Noin, nyt on niinku kaikki nämä esineet täällä. Tästä voi helposti laittaa kaikki meidän esineet läpi. Nice. Ja sitten meni vaan kolme meni kokonaan täyteen. Tässä voin katsoa tuon niin toi on. Näkee täällä nää 20 kokonaan tyhjänä. Niin joo, nyt kun on nimisysteemi. Elämä on paljon helpompaa. Tälläkin me tullaan automaattisella montakin asiaa. Nää kaikki on näköjään prosessoinut. Noin. Indium ingotteja, Blue Topaz. Earth Infused Stone, Mercury Item, Spiritus Quartz ja kaikkea. Very nice. Joo. Sanoisin, että tähän voisi lopettaa tämän jakson, kun tämä emisysteemi toimimaan. Niin. Toivottavasti nautitte. Niin nähdään ensi jaksossa. Moro.